Meinasin tuossa tappaa itteni. Hypätä sillalta alas, junan eteen. Katsojaa on varoitettu. Kettu. Mitä vittu? Oi flyykeli. Ei nyt puhuta poppas Tinkereri. I don't like where this is going. Sä laitat takaisin. Voi vittu. Mä oon kerran ostanut sen kultapassa, se on 7 €. Hei, nyt loppuu tämmönen äijän Clash Royale. Joku rauha. Elekin helikopteri. Pystykö tätä reittiä nykyään sokeuttamaan? Burnaamaan, kun se on siinä. Niin. Ei burnaamaan. Paska. Miksi sitä piti buffata niin massiivisesti? Ei, mut se voi roostaa ihan pystyyn sahaa, kun se äiti. Raketilla vittu! Mihin se lähti? Mitä? En mä tiedä. Viljan pojalla tuli kiire johonkin. Ei nyt. Niin eikö... Ymmärrätkö sä kuinka märkänä Aha. Minna... Omaa ittees. Kauan sä oot self-kerrannut saatana siihen, miksi et oo vieläkään vetänyt. Ai. Sori. 2 kiltsekkiä meni ohi, muistin. Ei vittu, mä juoksin nurkkaan. Voi ei. Mikä nyt neuvoksi? 306. Enemy spotted. Äijä toisen meikän keneellä. Onks se... Voi helvetin. Se longvaali vai shortvaali? Jaa! Nyt mä näen, että tuo yksi makkaa tuolla kun Saddam Hussein. Missä on vielä? Semmoset psykoosit tällä kertaa. Ruups. Mitä? Se on ollut tuo Jari tänään Heiluttaa vähän päätä, se sai pitää. Vittu Jari ammu! tuo kiväärin kanssa. Vittu Jari! Ärtän levuutta, että sä olis siellä niitä niidlejä. Mä haluun neuloja. Huumeita. Meidän kellarissa. Eikä... Sua tykkää tää kynäkohta tuohon silmään. No, kädessä. Lisäsi oli siis joku ihan sekunti jäljellä. Vittu kun tää zombi lakaa nyt portaan! Ja yksi. Annalle tonne seteli. Hi, how are you? Minkä pois äästä. Nunu, ota pallet seivi. Mihin vittu sä meet? Nuu, tiputa se palletti sen naamaa. Tiputa nyt se helvetti soittoon. Oh boy, smooching time!
Nyt tulee noutaja. Oliko se Mikä se siellä? Ei, mutta rupee kurkisteleen korvan takana tollaan ärsyttävästi. Mikä se? Helvetti se lempikekki! No tässä on yli. Tässä mun nuoleja yrittänyt. Jaa, aika mukavan näköinen. Ei kattoko tosta tällä seinän vierestä vaan luuppaa menee. Breitti alkoi hakkaa ilmaa saakeli. Breit kaukut läkkengä. Hieno lyö. No niin ei toimi kahta kertaa. Sehän tykkäs ringi. Mulle tuli loppuun-kikeille-efekti. Oh my! Kato täältä Balanced Billu. Ei saa tuosta! Ei! Hei, onks sulla flashlight? Helppo. Eihän Myers sitä kahto seinä. Kato! Oi. Mitä? Now it's your time. Ladies and gentlemen, we got him. Vittu, että on tyhmä jätkä. Aivan vitu saapas äijä. Veskari ei nähnyt mua piilossa. Älä vittu narkkaisi rauhas! Huumeita. Ei mun narkkari, mä tarvii mun huumeet, isä! Huumeita. Isä tuli jälleen. Mä haluun herkätäni koukussa, en mä taida pelastaa kuitenkaan. Jätetä se roikkuu siinä. Siinä oli mut Seibeli voltilla saake. Se ois vähän säet. Ei meidän tarvi hiilata, vittu. Lopetas mun seuraaminen, vitu ahasi, saatana. Saisinkohan tää keneen papaa vittuilakseni jaksin. Mitä vittua tuossa tapahtuu? Joo. Postimerkki perseeseen ja ulos maasta. Pääsin niin väliin. Keräpäys. Mä voin näyttää. Ei tapahtunut. Ei se saanut mua kiinni. Lugaa. Miten vittu se on tuo? Oh, mitä on ollut? Tinkeri. Noniin. Paree heittää. Nyt poppaa se vittu kerran. Eli näkei. Yes. Clouded motherfucker. Mä olen kyllä nopein jakari. Mä sain 100 pistettä tässä pelissä! Joo, minä juoksen tässä kohtaa. Helvettiin täältä. That's quite... Aha! Torpaa tulee niin, että tukka lähti. Hei, nyt tämä hulluus loppuu.